On siisti homma. On tää kyllä niin nätti. Tää on niin hieno näköistä, kun äijä painaa tuo. No kiitos. On sitä monta vuotta tullut tehtyäkin. Sä oot ajanut koko elämässä. Oikeastaan joo. 4-vuotiaasta saakka ja aika aktiivisesti. Tai ympäri Eurooppaa oikeastaan. Ja on siinä kerran tullut käyty Jenkeissäkin ja muuta. Onko se ollut sellainen ajatus koko ajan, että siitä tulee ammatti? No heti kun mä aloitin, niin mä halusin käydä sitä. Tai silleen, että mä menin suoraan yhdelle leirille ja sit siellä mä katsoin kun muuta ja mä olin vaan silleen, että hei, jonain päivänä mä tuon ei paljon kun mä voin kun nää kaikki muut. Ja sit se vaan lähti rakentua siitä, käytiin Virossa kisossa ja kyllä mä sit tavallaan tiesin jo, että niinku tää on se mitä mä haluan tulla tekemään. Ja ei tavallaan ollut koskaan mitään muuttunut momenttia oikein. Pystyykö täällä niinku elättää itse? No tällä hetkellä ei, että aika vaikeassa tilanteessa silleen, että mulla on jonkun verran loukkaantumisia ja junnuura menestyin tosi hyvin, että mä voitin junnareiden maailmanmestaruuden ja silleen tuli hyvä, mutta tällä hetkellä mä nyt oon valmistuista lukiosta ja nyt teen valmennustoimintaa rahoittaakseni mun elämää. Ja sit tietenkin tää crossi on silleen, että tässä on tiimi tukena ja muut, ettei tarvi siitä maksaa erikseen. Niin. Se on hyvä. Mut pitääks niinku painaa ihan jotain tämmösiä niinku päivähommia? Mä tein tossa talvella, tein ekaa kertaa silleen, että mä olin lukion saanut tehtyä melkein. Et mä tein sen lukion ja sit mä menin itse asiassa tekee. Just kun on noit yrityksiä, jotka palkkaa sille hetkessä sinne tekee, niin olin sitten tekee niitäkin hommia ja sitten oli huonekaluliikkeessä ja tuli tehtyä kaikkea muutakin. Ja oli se hyvä herätyskello itsellekin, että tavallaan näki mitä se työelämä on ja sit jutteli paljon kaikkien kanssa, jotka on tehnyt muitakin hommia. Eikä mikään tule ilmaiseksi. Ei missään nimessä. Miettii sitäkin, että niinku, onhan se niinku kaikessa oikeastaan, jos miettii varsinkin yksilölajeja. Niin. Suomessa. Vitsi sinne, jos maailmalle meinaat rupeaa pienaa, niin kyllä se tarvii sponsseja. Tarvii ehdottomasti. Vanhempien pitää käydä hommissa. Jep, juurikin näin. Ite joutuu hommiin heti, niin, kun pääsee koulusta. Niinpä. Mä tein 5 eri duunia. Mä olin öisin, vartioitiin friendin kanssa tuo Katajanokalle tai varastoa. Niin. No sitten mä olin muuten, mä olin pinkino, kun tennispallat siellä aukesi, niin mä otin ensimmäistä vahtimasta. Mä olin repiin niin leffa. Okay. Ja se teatteri lippui ovella ja siivoo popcornia ja muita. Okay. Niin, sä oot Iisin kuski. Joo, kyllä. Ja nyt meillä on mahdollisuus Iisin kautta lahjoittaa 5 000 johonkin. Niin, okei. Okay. Niin, päätetään, että pistetään se sinne VMK Junnille. Okei, toi on ihan loistava. Siellä on seuraavalla, seuraavalla Kimillä on vähän helpompi tie. Jep, juurikin näin. Tämä on ihan tosi hyvä, arvostan kyllä ehdottomasti. Painetaan, okei. Okay. Iisin 5 000 menee VMK Junnille. Noniin, loistava. Perheiden tukemiseen ja ei muuta kuin ensi kevään lähtee. Sua ei auta 5 000, niin sua auttaa vaan reeni. Lähetä. No niin. Tuu perässä vaan, niin opit jotain. Puh! Kiitos Iisi. Tää on meille tosi tärkeetä.